Mitäs yleisön joukosta, miltä Jutta Gustafsbergin brändi vaikuttaa siellä valkoisessa takissa oleva nainen? Mun mielestä Jutta Gustafsberg on todella aito ja se brändi myös niin kuin hehkuu semmoista virkeyttä. Ja itsekin olen tällä hetkellä sun Bikini Challenge -valmennuksessa. Wow. Eli olet siis onnistunut ja saanut minut siihen osallistumaan. Voi että... kiitos, ihanaa. Vierestäkin. Joo, mun mielestä Jutta, sä oot tosi epäaidon tuntunen. Sulla on jopa ylähuulen asento tarkkaan harkittu ja harjoiteltu. Ja sit noi meikit ja noi vaatteet, niin sä oot aivan keinotekoinen ja todella rakennetun näköinen ihminen. Mä en uskois suhun hetkeäkään. Etän, että kun me oltais, tiedätkö, 5 minuuttia yhdessä, niin sun mielikuva musta muuttuisi. Oot sä valmis viettää Jutan kanssa 5 minuuttia, niin ehkä tää kuva muuttuisi vähän. Voin viettää, jos et yritä kaupata mulle ternimaitokapseleita. Voi voi, se on kuule aika kaukaa. Taitaa olla 15 vuotta sitten, kun tätä on viimeksi tullut tehtyä. 2003 ne kiellettiin. Okei. Okay. No mut voidaanko me nyt hyvässä hengessä sopia? Ei kaupata mitään ternimaitoa, joo, niin kättelette sitten nyt päälle tuohon ilman noin. Ja 5 minuuttia nyt tän illan lopuksi. Kaikkea hyvää, yes, kyllä. No niin, hei, hyvä teille, hyvä teille.